Joo, eli täällä on arktinen luonto ja ihan vitun siisti näyttely. Täällä on niin kuin miljoona ihmistä ja niin kuin kaikkea muuta mahdollista siistiä. Telkkari, tommonen vittu 100-tuumainen telkkari. Ja ei voi olla siistimpää kuin tää. Ja tänne pääsee vaan ne, jotka on V-lokkajien parhaimmista. Niin kuin toi äijä tossa, toi vitun musta takki näin.